Morjens. Tervetuloa Jurtsun Tube-kanavalle. Aurinko paistaa. Mä oon tänään Helsingissä. Tulin tänne vähän asioille ja nyt tässä on rapia tunti aikaa kävellä. Mä oon täällä Talissa. Täällä on kivat ulkoilumaastot ja tänään otetaan vähän tällä GoPro Maxilla kuvaa. 360. Täällä Talissa tuli oltua nuorempana aika paljon jalkapallon parissa. Ihan kivoja muistoja tulee täältä. Nyt mä oon tässä ihan keskellä jalkapallokenttää. Kohta pääsee pelaamaan. Tää 360 kamera on kyllä tosi kiva. Mä tykkään tästä ihan älyttömän paljon. Vaikka tää kuvan laatu ei aina oo ihan mitään huippua, niin tää on paras. Täällä urheilupuistossa on vielä aika paljon lunta, mutta tosi mukava kantohanki. Nyt on liukasta.